Oi mahdoton! Meinas mennä piikkiin tuonne järveen. Jasu purulla. Komiaa. Lisää. Hyvä ruoka. Ei keleputtanut tuota missä on tuo kolmihaara, mutta kun pisti tuo ilman kolmihaaraa olevaa niin saman tien. Joo, näitä lisää. Minäpä laitan tuon pilikkiteltan tähän niin päästään tuulen suojaan. No niin, morjesta taas tältä jäältä. Nyt on vähän erilainen ilma, entä kuin edelliskerralla tuulee enempi ja 10 astetta on pakkasta. Tulin tuossa joku 1,5 tuntia sitten ja minä ensin pilikin niin kauan, että löytyy edes jotakin pilikittävää. Kello on jo vartti yli 11:17. Niin tuli tämä komea ahve. Niin minä nyt lyhyen telttaa tähän, että en tiedä onko tämä kokonaisuudessa hyvä paikka, mutta ainakin yksi ahven tuli ja katsotaan, olisiko niitä tässä sitten enempi päivän mittaan ja toki kierretään tuossa ulkopuolella noita reikiä, jos tässä on oikein hiljasta, mutta niin. Nyt vähän aikaa tässä lämmitellä. Pureva tuo tuuli kyllä. On näppärää tämä pilikkiteltta pystytty. Nytkin jos seinät suoraksi vaan ja nyt laitoin tuolle tuulen puolelle seinälle pisti sen seinänaru rekkeen kiinni, että se ei purista niin sisään tuota. Jos tulee joku tuulen puuski ja sitten 3 nurkkaa pisti jääruuvit, niin pitäisi pysyä ihan hyvin. Näitä löytyy näitä pienempiä punkkereita ja isompia pilikkitelttoja Peitsin verkkokaupasta ja videon selostuksessa olevaa linkkiä pitkin kun meettäisin, niin saattaa 10 pinnaa alennusta. Käyköhän kahto. Tämähän ei tämä Bunker 3 ole lähtijäänkään kovinkaan kallis. Nyt en muista kyllä ulkoa hintaa, mutta niin. Melko edullinen teltta ja siihen vielä alennukset päälle. Tässä aivan hyvin tässäkin teltassa mahtuu pilikkimään vaikka niinku 200, että aivan hyvin pystyisi. Toiselle tekisi vaikka tuonne reijän ja minunkin reikä kestäisi olla tuolla lähempänä nurkkaa. Niin. Sopii hyvin. 200 aivan helposti. Semmosta ei mitään. Koitetaan saa ahvenia ja tässä on kyllä jonkunlainen haukivaarakin tällä järvellä. Eli olisiko se sitten ennemminkin semmonen operaatio ruokakalat. Yksi ahve on jo tullut.
Katsotaanpa tulisiko sitä lisää. Joo, eilettäin vaihtelin tosiaan kaikki noihin vappoihin, missä ei ole ollut valmiina, niin kuitusiimat ja sitten semmoset vajaan metrin mittaiset fluoritapsit. Ja uusin muutamaan kellaan, niin uusin ne tapsit ja otin pätkä kuitua pois siitä päästä. Tässä olla siimat kunnossa tälle talvelle, että nyt taitaa olla tässä ei ole kuitua tässä morrivavassa, mutta muuten on kuitusiimat kaikissa. Tykästynyt kuituja käyttämään. Aina silloin tällöin käy tuolla alhaalla. Alla käy kaloja ja muutama on käynyt pilikkeihin kahtomassa, mutta eivät oikein pure kiinni, niin taidanpa käydä tekemään tuonne ulos niin muutamia reikiä ja käydä sitten niitä kiertämässä. Nyt siinä on taas ei kelepaa. Kokeilin tämmöstä jasulätkää ja ketjuja, värikoukkuja, kärpäsen tokki. Oi mahoto, että on pikkunen. Kelepaa tämä sittenkin. Ihan tuosta jääkannen alta, vaikka eihän tämä nyt syvä paikka olekaan, mutta kuitenkin. Joo. On tämä vain huomattavasti paljon lämpimämpi istua täällä teltan sisällä. Ei pääse tuo tuuli. Joo, 50 reikää tein lisää. Ei oo oikein syönnillä. Vartti yli 12 on kello ja no kyllä varmaan tuonne 2 seudulle ollaan. Pilikittää nyt tämä päivä tässä paikkaa, kun tästä joskus saattaa saada hyviäkin ahvenia. Niin katsotaan, josko ne kävisi isomukset syömässä tässä matalikolla päivän aikaan. Sekaisin vielä tuohon 3 reikää. Katsotaan ne ainakin vielä tässä ja sitten kahvitauko teltassa. On se pystyvä tuo tuuli talvella. Joo. No, kokeillaan. Josko sieltä vielä ahvenoita tulisi. On se vain raitis. Mukava tulla tänne telttaan välissä lämmittelyyn. Tuossa parissa reijässä näkyy aika paljonkin kallaa, mutta se näki siitä kalojen käytöksistä, että ne oli semmosia todennäköisesti pikkuahvenia tai särkiä, ahvenia veikkaisin. Eivät ottanut tuohon jikkiin kiinni. Jollakin kultamorrilla, pystypilikillä todennäköisesti olisi niitä sieltä saanut, mutta ei kovin paljon huvita alkaa tuolla näpräämään nyt mitään kärpäsen toukkia ainakaan. Niin. Olkoonpa ne siellä sitten. Täällä teltassa niinkin hästä. Kyllä hupattaa tuuli ulkona. Siellä hupattaako, täälläpä ei hupattele. Mikä ihme sieltä tuli?
Simakala, kiiski. Kauan ensimmäinen. Joo joo. Nyt on iso kala kaiussa. Mäpä soitan kohta. Joo, heippa. Oi oi oi. Siima meni poikki. Ryöttä se oli varmasti hauki, kun nasahti siima poikki. Nyt se on. Menikö taas? Ei. Uudesta otti kiinni, mutta ei pysynyt. Joo. Siinä puhelimessa läyrytessäni tuli tosiaan, näki selvästi, että joku ihan eri kouluokan kalaa tuolla kaiussa ja otti morriin kiinni ja siimat poikki. Ja sitten puotin tuo 4-senttisen purujiki. Se otti siihen kiinni, mutta ei pysynyt. Ja nyt sitä ei ole näkynyt taas. Nyt mulla on täällä tämä 6-senttinen puru. Minä että tässä on tuo 40 fluorotapsi. Vähän antaa anteeksi tuo hauehampaissa. Ei kaikkia pelasta, mutta useita haukia on kuitenkin saanut sillä, että ei ole fluoro mennyt poikki. Vaikka on jiki ollut siellä ihan kitusissa. Mutta ryöttä ei ottanut kunnolla, ei tarttunut. Joo, se on mennyt kun veitsellä leikaten poikki. Pikku rispa on tuossa ennen katkiamiskohtaa. Se oli justiin se ainut vapaa, missä ei ole kuitusiimaa ja fluorotapsia. Melkein saatiin ruokakala. Ei ihan, mutta oli lähellä. Mulla on kuituna tuossa semmoista 0,8 ja 0,08-0,10 yleensä tuo runkosiima. Jossakin saattaa olla 0,12. Ne keltaiset siimat on noita eumerisiimoja 0,08 kasisäikeistä kuitua ja sitten eumerin fluorokarbonitapsit 30 ja 40. Aika pieni ahven. Justiinsa katon tuossa paitsi verkkokaupan varastosaltoa, niin siellä ei justiin näitä Bunker 3 ollut, että niin sitä Bunker 6, missä se mun käsityksen mukaan niin kaksi tämmöistä on niin yhdistetty. Siinä on jo reilumasti tilaa, vaikka sitten nukkuakin, ja semmosia näkyy olevan, ja sitten sitä Aissarian telttoja on, se on niin 400, oliko se niin XL ja 600 XXL ja 800 XXXL. Niin sitä oli sitä XL, 400 on, mikä on tästä niinku seuraava, mahtaa olla isompi.
Se on jo sitten eristetyllä kankaalla ja veenpitävä ja läpivieni jos laittaa, niin aivan semmonen, missä hyvin pystyy yöpymään jo. Justiin tässä mietiskelin, että pitäisikö lähteä loppuviikosta yön tai 2 yön reissulle johonkin. Nyt on paksu viiva tuolla alla. Nyt on paksu viiva alla. Pikku ahven. Niin, 1 tai 2 yön reissulle Pilkkimään johonkin päin. Kahtoa vähän kelejä, että minkälaisia ilmoja se luppaa. Joo, eiköhän se ala olemaan tämäkin pilkkireissu tässä. Kello alkaa olla 2 aikaa. Aika laiheksi jäi saalis tälläkin kertaa, että silloin alussa tuli tämä yksi kommea ahave ja sitten muutama pikku sintti ja sitten yksi hauki vei uistimen ja yksi karkuutus siihen perään. Ottaa tuohon ahaven matkaan ja vetää sitten kotona villeeksi ja lyö pakasteeseen, niin eiköhän sille tuu kavereita tässä. Tulee käyttöä pilkillä. Niin. Joo, minä alan nakkaa romut tuonne rekkeen ja lyön teltan nippuun ja lähden ajelemaan autolle päin. Kiitoksia jos jaksot katsoa videon tänne loppuun asti ja tilaa kanava jos et oo tilannut. Morjens!